olemme lähiaikoina vastaanottaneet paljon raportteja Jodelissä kulkevista huhuista. Jodelin huhujen mukaan opiskelijat ovat saaneet anonyymejä Vilma-viestejä, joiden mukaan valmistuminen sekä YÖ-lakin saanti on uhan alla. Nämä viestit ovat järkyttäneet monia opiskelijoita. Voista ei olekaan käynyt 20 vuoteen. Viimeksi vuonna 2004. Ilmeisesti täällä ollaan kyllästytty Abien jatkuviin myöhästelyihin ja poissaoloselityksiin. Onkohan tämä nyt jonkun tahon viimeinen keino kontrolloida Abien lakkijuhlia? Mutta kuinka tietää, Jodelhan ei ole tunnetusti suomalaisen kansakunnan ylin auktoriteetti, toisin kuin Suomi 24. Uutista. Yhdessä kiertävässä viestissä sanottiin myös, että jos opiskelija käyttää Vilmaa 3 yönä peräkkäin, pääsee kohtaamaan itse Vilman perustajan Vilman raivon. Jos et lähetä tätä viestiä 10 ihmiselle ja pidätä hengitystä samaan aikaan, itse Vilma tulee ja kaivaa silmäsi ulos lusikalla. Jos et usko, niin googlaa vaikka nimeäni. Lopuksi on hyvä muistaa, että YÖ-lakin tärkein vaatimus ei ole suoritetut kurssit, vaan taito katsoa ruuskasti silmiin myöhästyessään. You're breaking my heart. Eli älkää huoliko. Ja muistakaa, kaikki Jodelissä kerrotut tarinat ovat totta, ainakin siinä universumissa, missä Jonnella on sukat jalassa. Suojataksenne Vilma-tilinne, varmistakaa, että koneenne on irti koulun verkosta ja yhdistettynä Jannen abiittiboksiin. Kiitos ja pysykää kuulolla. Jatkamme raportointia heti, kun löydämme lisää. Tai kun saamme lisää kofeiinia. Jeps. Very simple, very math. In Finnish, please. Eihän tässä ole tulossa nyt yhtään ylioppilasta. Sirpahan sanoi, että joudutaan Hännille lukiovertailussa. Jep, tää tilanne on pahempi kuin silloin, kun Hänninen jätettiin alttarille ja sen puoliso pakeni paikalta helikopterilla. Tätä ei ole tapahtunutkaan kerran aikaisemmin. Niin, milloin se oli? 2004. Niin, se reistopikka-kriisi. Missä muuten Hurskanen on? En osaa kyllä sanoa. Viimeksi kun näin hänet, hän oli sekaisin kuin seinäkella. Siis mitä? No, hypisi jostakin paperilapuista. Niin, ja kuulosti jotakin paskata piirrosparodialta. Sekasin, indeed. Entä missä Ruuskanen on? No siellä uutistulijissa. Ja Anja kans. Niin. Moikka! Mulla olisi kysymys tästä Vilma-viestistä. Onko teillä kellään, mitä joku katan olisi voinut lähettää? Jos Jukka olisi täällä, niin tämäkin olisi jo ratkaistu. I will remember you. Will you remember me? Don't let your life pass you by. Weep not for the memories. Weep not for the memories.
Sinähän jätit meidät. Jotta! Jukka! Isä? Lapsi! Moi. Pitäis nää Vilma-merkinnät selvitellä. Joo, ja tosi siistiä, tuut selvittää näin ajalla. Siis pitäis vaan tietää, mistä on kyse. Haluat siis tietää, mikä Vilma on? No, oishan tuo ihan kiva saada selvitettyä. Kukaan ei voi sitä sinulle kertoa, vaan sinun täytyy selvittää se itse. Voin vaan avata sinulle oven, sinun täytyy käydä sitä itse sisään. Niin, no mutta... Sinulla on edessäsi 2 polkua. Toinen niistä johtaa valmistumiseen, toinen ei. Kumman niistä valitset, johtuu vaan ja ainoastaan sinusta itsestäsi. Voitko valita sinisen poissulomerkinnän, pääset helpolla ja poissulosi näytetään hyväksytyksi. Tai voit valita punaisen, elämässä tulee huomattavasti hankalammin. Joudut selittelemään itse, missä olit mitä teit. Vilma toimii mysteerisin tavoin. En voi kertoa sitä sinulle enemmän. Sillä en oikeastaan itsekään tiedä, mitä se on. Sinun tulee selvittää. No siis mun pitäis vaan... Kumman valitset? Sinisen. Oletko aivan varma? Mitä väliä sitä on? Olet tehnyt valinnan. Tiedät mitä teet. Siis... Eihän tossa oo mitään. Sinun täytyy mennä. Sinne on liian myöhäistä. Tulet pian kohtaamaan suuria haasteita. Muista käyttää sinun opettamia taitoja ja kyvyksiä. Siis niinku peruskomppia. Ei kun kungfua. Hei, onko kukaan muuten nähnyt Hurskasta? Viimeksi kun näin, niin se oli sekaisikko seinäkello. Joo. Onko nähnyt? Tuolla hän kykkii salaperäisesti. Mikä se sinua pidätteli? Pahoittelut. Oli miljoona toinen toistaan typerämpää asiaa hoidettavana tossa. Katoppa koko mun polvinaksu. Naksaatappa sinä se mikrolukku kiinni. No, etkaa sinä tupperissa lämmitä. No tupperissa. Kui? Sehän on muovia. No saa kai muovia laittaa mikroon. Niin. Mitä haittaa syytä on? No, ettei tule mikromuovia. Mutta katsos mikä minä bongasin, kun varastossa hommasin. Paperilappu. Niin, mutta ei mikä tahansa paperilappu, vaan vihjelappu. Vihje mihin? No, tuohon ei kyllä osaa vastata. Näytti vaan sen verran tärkeältä, että piti pelastaa se pölypupujen ankarasta otteesta. Mitä siinä lukee? No, missä loppuviikon opetus puuttuu ja esitelmän puolelle muuttuu. Tässä ilmiselvästi ivaillaan jonkun opettajan kustannuksella. No, eläs nyt liioittele. Eihän tässä ole edes mainittu ketään nimeltä. Mautonta toimintaa. Oletettavasti opiskelija nauraa opettajan kustannuksella. No,
tottapa tuu. Hei, ahkera opiskelija. Onko sun luokka? Äläpä höpötä. Kyllä se silloin meitä ahkerasti opetti, kun minä olin nuori. No, mennään tarkistamaan. Eihän meillä muutakaan ole. Jips. Toimiva kone. No, olipas tuo kyllä hauska juttu. No olihan se. No pääsittekö tekin takaisin hommiin? Hehe. Toimiva. Tämähän on pahempaa kuin odotin. Luulen, että vastassa on pelkkää ökyä. Mikä on pahempi kuin ykkönen? Kakkonen. Niin, miksi sinä noin puhut täällä? Vanhojen kanssa. Euroopan unionin määreiden mukaan nuorten keskuudessa suosittu Megaforce-energiajuoma joutuu muuttamaan tuotekuvaastaan sen sisältämän mirtsan määrän takia. Tuotteen mirtsaprosentti ylittää sallitun määrän 33%, jonka takia tuotteet on väliaikaisesti vedetty kaupoista. Sittemmin Megaforce, tunnettu myös muun muassa nimillä Megis, Hypervoima, Megavisa ja nyt uudistuksen myötä myös uusi lempinimi Kusilitku, on tuotu markkinoille takaisin uudella varoitusmerkillä. Vuoteen 2026 mennessä myös seuraavat energiajuomamerkit joutuvat uudistamaan tuotteidensa kuvauksia. Vattery, Superstar, Monster, Pinkki Monster, Euroshopper ja Coastron. Globaalisti tunnettu siivien antaja Red Bull on onnistunut välttämään Euroopan unionin parlamentin raskaan moukarin, sillä sen hädän virtsan urea-sisällön tilastollinen keskihajonta ei ylitä lain säännönmukaisuuksien kovarianssia. Tämä tarkoittaa, että poikkeama standardoituihin energiajuomiin jää alle kriittisen raja-arvon logaritmisessa analyysissa. Olipa psykopaattis matemaattinen lähestymistapa. I mean, that's the way I like it. Mutta jos silleen tavallisten kuolevasten kielellä. No, siinä on kusta.
Missä Tomi? Tekee laadukasta kotimaista televisioviihdettä. Ovi on kyllä kiinni, jospa opiskelijat ovat ahkerasti luokan sisällä tekemässä tehtäviä. Toinen lappu. No, mitä siinä sitten lukee? Missä hypärin viettoa harrastaa ja syyhyisille sohville torkahtaa. Vaan syyhyisille sohville torkahtaa. No, käydään kysymässä OPK-huoneesta, jos siellä olisi joku vietämässä vaikka hyppytuntia. Ehkä he osaisivat kertoa meille, mikä paikka on kyseessä. Jeps. Jalat pois pöydältä senkin ihmissikaa. Hei, ahkera opiskelija. Osaisitko auttaa meitä tämän lappusen kanssa? No, tietäisitkö mistä löytäisimme tällaisen lappusen? Voita missä ylikasti olla saa ja muiden jalkoja jomottaa. Tästähän oli opettajien viime viikkopalaverissa. Tai ainakin siinä viikkopalaverissa, missä oli muitakin kuin minä paikalla. Elikkä siis... Kirjasto? Sinne siis. Jeps. Sinä olit sekaisin musiikin tuossa. Olet energiajuomia. Onko tämä sinullekin vitsi vai? Ei armoa. Sain juuri korvanappiini tiedon, että kakkosten ja musiikin opettajan välinen tappelu hankitutan lukiolla on eskaloitunut kakkosten ja abien väliseksi mellakaksi. On the chaos all the time. Can you please stop? Vaarallista touhua. Mutta vielä vaarallisempaa on pitää läppärin kautta auki tyysimuskona tunneilla. Hei, mitä? Reporterimme Liisa on paikan päällä seuraamassa tilannetta. Moi Kirsi. Mikä on se meidän filosofinen näkemys tähän konfliktiin? Ja entäpä sitten K-merkintään? Joo, eli sitä mä oon tässä miettinyt, että jos kaikilla on se K-merkintä siellä, niin onks kellään todellisuudessa sitä K-merkintää? Okei. Millä tavoin nuo oppilaat saataisiin sitten ruotuun?
sitäkin mä oon tässä miettinyt, että mikä serhodun määritelmä on, että onko se abstrakti käsite vai sosiaalinen konstrukti, vai onko se vaan sitä, että oppilaille annetaan aina se poissaolo, jos ne on puhelimilla. Hei, sä myös keskeltä. Mä mietin, mikä tää K-merkintä on. Hei, se puhelin pois. Hei, poissaolo, puhelin pois. Mori, hei. Jos oisit paperilappu, missä olisit? No, nyt kyllä esitit mielenkiintoisen dilemman. Jos minä, Aleksi Hurskainen, olisin paperilappu, niin missäköhän minä sitten olisin? Niin. No. Oisit varmaan joku japanilaisen tytön taiteltavana, vaikka kaulakorkeana kuin joutsenella tai siivet levyjällä kuin lentokoneella. No, onhan ne lennokit ihan kivoja. Niin, no mutta täällä kirjastossa? Täällä kirjastossa, no siinä tapauksessa olisin varmaan ollut täällä jo kauan aikaa ja joutunut nykypäivän uudistusten uhriksi. Tätä kirjastoahan muutetaan aina viikon välein. No tämä nykyaika on huonoa aikaa. Niin, että sohvia siirretty, pistorasiat peitetty. Pistorasiat peitetty? Niin, heureka, nyt keksin. Onneksi olkoon. Löysit pistorasian. No, ei vaan pistorasian alla. Missä mango tai mansikka tuoksahtaa ja korkki tai klipsukka napsahtaa. No, onpas ollut kekseliäs riimittelijä. Varmasti riittänyt vapaa-aikaa moiseen lisäaktiviteettiin. Tuskeisyfam. Wallah, bro. Veli, mä vannon. Tämähän on niinku se kerta, kun hienostuneet herrasmiehet ryöväsivät minulta puhelimen ja lompakon. Missä mango tai mansikka tuoksahtaa ja korkki tai klipsukka napsahtaa? Varmasti jokin salajuoni tämä. Haaskata opettajien aikaa tällä lailla, että missä mukaan klipsahtaa korkki. Viihteellä? No, kyllähän se nyt tietää, mutta entäpäs tässä ympäristössä? Opehuoneessa? No, itse kyllä veikkasin juoma-automaattia. Entä hyväksy 10 senttisiä? No kyllä tää väittää, että... No ei sä sylkäs ulos mun 10 senttisen, kun yritin työntää sisään. No ei tältä mangoa löydy. No eikä mansikkaa. Kylläpäs tyttöjä yskittää. Tietäähän tytöt, että nikotiinituotteet on ankarasti kielletty. No hei, tää on hajuvettä. No, sepä se ankarasti kiellettyä vasta onkin. Jukka, Laakko ja Tomi vielä kilpailussa mukana. Kuka vie tämän ottelun ja voittaa itselleen koskemattomuuden? Oho, ja noin tippuu Jukka pois pelistä. Nyt on enää Laakon ja Tomin välinen kaksintaistelu. Kuka
Kuka voittaa itselleen koskemattomuuden ja on turvassa seuraavassa heimoneuvostossa? Ja näin Laakko tippuu pois pelistä. Tomi voittaa itselleen koskemattomuuden. Oli kyllä tiukka ja hikinen kilpailu. Parempi voitti tällä kertaa. Tomi, tule hakemaan koskemattomuusamulettisi. Onneksi olkoon, Tomi. Kilpailu on nyt ohi ja me nähdään sitten seuraavassa heimoneuvostossa. Kiitos. Tämä kisa on mennyt mulla ihan hyvin, että suurin syy siihen varmaan on nämä mun Gucciin lasit. Yhdeltä oppilaalta kerran kokeilin ja ostin sitten omat, joten shout out Gucci. On tää peli yhtä vittupalloa. No niin, tervetuloa kilpailijat illan heimoneuvostoon. Teillä oli nyt tiukka kilpailu takananne ja Tomi voitti nyt itselleen koskemattomuuden, mutta teillä on nyt vielä edessä äänestys, että ketä te nyt äänestätte tästä pelistä pois. Mulla on hyviä ystäviä, mutta sun aika lähti. Äänet ovat laskettu ja yksi teistä hävisi yhdellä pisteellä ja tulos on lopullinen. Laakko, ota soihtusi ja lähde pois heimoneuvostosta. Laakko, heimo on puhunut. Sinne meni. Tuleeko takaisin? Ja olisiko kellään tultu? Lähdetään kirkolle. Mitä? Jaa. Lappu. Sitten Pikkukalle mummi sanoi, että laulelepa hiljaa mummin korvaan. Mitäpä ruuskale? Mitäs tässä? Ritaari ässä. Mikä paska Järvinen, mitä te tänne? No, mitäpä? Ja pitääkö pojilta suut pestä saippualla? Niin. No ei tarvitse, ajattelin vaan. Harvinaista. No, riita poikia voita väliin. Tehän käyttäydytte niinku rääväsuiset pikkulapset. Ootteko te tätä kuullut? Niin. Mies meni kauppaan! Lapio! Lapio. Salaluukku. Salaluukku. Oi jo. No, kyllä mä häijy tunnemaan. Häijempi kuin hulluilla päivillä. No, elä sinä siitä minua muistuttele. Jaa, oiskohan täällä toimiva antenniverkkoon lyötävä digibox? No niin, alkaa
Ajatteliko mennä? No, eihän sinne nyt enää kerkeä. Jeps. No, onko täällä sitä digiboksia? Tuus katsomaan, täällä se on. Onko siellä digiboksi? Ei vaan täällä taitaa olla se mitä meidän piti löytää. Kuva Jokivirrasta. Katos. No olipas nyt melko upaisa juttu, sillä minä kun ehdin jo luulla, että kaiken takana oli itse Jokivirran Tomi. No hyvä, että ei sentään ollutkaan niin. Tuossa vieressä. Se olikin Jokivirran Tomi. Oi vimpatti. Niin. Tästä pitää kertoa. Kello on kohta 4. Opiskelijoilla tulee kyllä aikamoinen kiire, jos aikoo tätä selvitellä. Lakisääteinen työpäivähän loppuu kohta. Niin, tuliko teet mitään siihen Music Loungeen? Se olit sinä koko tämän ajan. Kyllä, se olin minä. Huijasin ja taktikoin selviytyjissä, jotta saisin itselleni koskemattomuuden. Ja loppupeleissä voitin. Ihan vaan, että minun ei tarvitsisi osallistua. Siis mitä? Sä laitat ne K-merkinnät ja nyt kukaan abi ei valmistu. Ja kuulemma Hurskanen ja Ruuskanenkin ollut tuolla alhaalla kaivelemassa jotain vanhoja. Siis kyllä kai minä ne on merkannut. No etkä oo, täällä on kissoja ja koirien kanssa tätä selvitetty. Jaas. Ja olit sitten vissiin aikaisemminkin tehnyt tää. Mistä sinä tuon tiedät? No, reissuvihkokriisi. 2004.
no, tuohon on niinku vähän niinku se kerta, kun biologian opettaja Tomi Jokivirta opetti banaanibiologiaa ykköstunnilla. Varokahan opiskelijat, älkää liukastuko. Täällähän on banaanikeli. Mitä helvettiä? Kuka tän on käsikirjoittanut? Missä se ohjaaja on? Mä haluan jonkun vastuuseen tästä. Kuka tän on... Jaa.